Proposentonin videoblogeista taas tervehdys. Ollaan tultu Levin leiriltä tänne Haukiputtaalle ja tänään päivitetään pikkasen sitä, että missä Riittalissa menee. Eli aikaisemmin ollaan käsitelty munanharjoittelua ja vähän matinkin harjoittelua, ei toki mitenkään tarkasti, mutta että nyt Riittalisan osalta niin voi sanoa, että ollaan kyllä erittäin positiivisesti yllättyneitä siitä, että käytännössä nyt kun eletään kesäkuun puolta väliä, niin on jo pari leiriä takana ja harjoittelu on täydessä vauhdissa ja ei oikeastaan mitään esteitä minkään harjoitusmuodon tekemiseen, mitä me yleensäkin harjoittelussa käytetään, eli juoksuharjoittelu monipuolisesti jopa ihan MK-tasolle asti on jo ohjelmistossa ja rullasuksilla käytännössä ollaan pystytty tekemään kaikkia niitä asioita, mitä ollaan haluttukin. Ja tosiaan operaation jälkeen Riittalisa pääsi suksille jo maaliskuun puolessa välissä ja sitä kautta aerobinen jakso maaliskuun puolesta välistä huhtikuun puoleen väliin oli todella hyvä. 1000 kilometriä tuli hiihto ja sitä kautta toukokuussa harjoittelun aloittaminen oli huomattavasti helpompaa, mitä oltiin ajateltukaan, ja ehkä helpompaa kuin koskaan aikaisemmin, kun ei ollut sitten taas kilpailu aiheuttamaan todella kovaa rasitusta. Viime viikolla ja eilisen asti oltiin Levillä leirillä, sillä tehtiin ensimmäiset todella kovat MK-harjoitukset ja tuntemukset oli yllättävänkin hyvät ja erittäin positiivisella viiliksellä tällä hetkellä Riittalisen harjoittelusta, niin kuin näytti taustalla, hän tuli tuossa määräintervallia ja tällaiseen loivaan nousuun tehdään 10 kertaa 45 sekuntia minuutti 15 sekunnin palautuksella. Ja nämä on oikeastaan niitä harjoituksia, mitä aloitettiin jo viime kesänä ensimmäistä kertaa ja ne toi paljon positiivista tuohon alkukauteen, lihaksista toimi huomattavasti paremmin. Ja ollaan kyllä hyvillä fiiliksillä Riittalisen osalta. Leiritys tulee olemaan erittäin kovaa, eli ensi viikolla lähdetään 4 viikoksi Livingston korkeapaikan leirille ja ennen kaikkea siellä haetaan olosuhteita, ei mennä sinne pelkästään korkean ilmanalan takia. Korkea ilma-ala ei ole Ritulla harjoittelussa ollut mikään ongelma oikeastaan koskaan. Ja nyt 4 viikon jakso Livingstonissa, sitten 2,5 viikkoa, 3 viikkoa kotona ja sitten taas maajoukkueen kanssa uudelleen Pontresina taikka Livingston 3 viikoksi. Ja se on erittäin tärkeä leiri, kun pääsee sitten harjoittelemaan yhdessä Kertun, Kristan, Annen, Lauran ja Aikun kanssa. Ja tuommoisen leirin merkitys on sitten myöskin erittäin tärkeä. Että hyvillä fiiliksillä. Vähän tarkennetusti puhutaan seuraavissa vlogeissa sitten sekä Riittalisan, Matin että Monan harjoituksista ja niistä ominaisuuksista, mitä me pyritään harjoittelulla kehittämään. Ja sieltä nyt niin kuin näette taas taustalla, Riittalisa tulee uudelleen 45 sekunnin pätkää. Ja me tosiaan tässä tehdään vähän jäykemmällä rullasuksella näitä vetoja. Mutta että kyllä 70% näistä harjoituksista, jotka tehdään määräintervallilla, niin mä tykkään tehdä startin pienpyöräisillä, keltapyöräisillä rullasuksilla tai joillakin muilla nopeimmilla rullasuksilla, jotta lihaksisto on vieläkin tämän harjoituksen Riittalisa tekee Marvin hitaalla rullilla ja sitten ensi viikolla tehdään määräintervallia vähän nopeammalla rullilla. Ei muuta kuin pysykää linjoilla. Moro!